Metsätyö alkoi koneellistua 1950-luvulla, kun maataloustraktorit ilmestyivät savotoille. Siinä missä ensimmäiset maataloustraktorit korvasivat yhden tai kaksi hevosta, nykyaikaisten metsätraktoreiden tuottavuus on monikymmenkertainen. Nykyään puunkorjuu on käytännössä täysin koneellista. Kuljettajilla on hyvät työskentelyolosuhteet ja tekniikka tekee työstä mahdollisimman vaivatonta, tehokasta ja taloudellista. Pohjoismaiset metsäkoneet ovat esineiden internetin edelläkävijöitä. Tuotannonohjauksen tarpeista lähtenyt tiedonsiirto on ollut standardoitua jo 30 vuoden ajan. Kuljettaja on avainasemassa. Hänen toimintatapansa ja kyky suunnitella työtään vaikuttavat olennaisesti tuottavuuteen ja taloudellisuuteen. On tutkittu, että kuljettajien väliset tuottavuuserot voivat olla jopa useita kymmeniä prosentteja. Kuljettajaa opastavat järjestelmät antavat mitattua palautetta, jonka avulla kehitystä voidaan seurata ja verrata suoritusta muihin. Työvaihekohtaisten mittareiden avulla työmenetelmiä voidaan parantaa ja varmistaa säätöjen toimivuus. Koneen keräämästä datasta voidaan selvittää, missä asioissa kuljettajalla on parantamisen varaa. Työstä saadaan tehokkaampaa, esimerkiksi vähentämällä turhia nosturin liikkeitä. Samalla koneen kuormitus ja polttoaineen kulutus vähenevät. Metsäkoneisiin on tullut uusia karttasovelluksia. Hakkuukoneen keräämä tieto puutavaran sijainnista työmaalla helpottaa kuormatraktorin kuljettajan työn suunnittelua. Sitten hyvin näkee, että mistä toinen kaveri on ajanut ja pystyy sitten niin kuin kahtua sen, että tarviiko ottaa sekakuormaa vai ei lenkiltäkin, kun lähtee kerään, että koko kojauralta lähtee, että ottaako samalta lenkiltä kahta eri puulaatua vai tuleeko se yhdellä puulaajulla kuorma. Lähinnä se säästää sillä tavalla, että tulee vähemmän ajoa. Eli pyritään vain tekemään sitä, mikä on välttämätön tehdä. Turha ajo minimoitu siinä metsässä. Se on niin kuin oikeastaan sen karttaohjelman se tärkein tehtävä. Ja kuljettaja tietäisi koko ajan suunnitelman, mitä tekee seuraavaksi. Että ei tule semmoisia oho-juttuja, että menee palstan perälle ja huomaa, että ei tätä tullutkaan kuormaa. Esimerkkinä. Se, joka tulee jatkahan, niin se näkee tietokoneelta sitten heti suoraan, mistä jatkaa ja mitä puuta on jäljellä. Lähes kaikissa metsäkoneissa on jatkuva internetyhteys, jolla reaaliaikainen tieto puunkorjuusta välittyy pilvipalvelimeen ja edelleen yrityksen käyttöön. Sovitut tiedot voidaan lähettää myös asiakkaan järjestelmiin. Metsäkoneyrittäjä Asko Piirainen seuraa koneidensa työskentelyä päivittäin. Kalustonhallintaohjelmasta saa monenlaisia raportteja, joista voi selvittää ongelmakohtia. Koneet voidaan paikantaa ja tarkistaa niiden tila, seurata tuotos- ja konetietoja sekä koordinoida ja optimoida konekannan käyttöä. Myös huoltotoimet voidaan suunnitella ennakkoon ja välttää turhia keskeytyksiä. Suomen metsäkoneyrittäjät ovat perustaneet koneyrittäjän datapankkipalvelun. Sen avulla voi verrata omien työntekijöiden ja koneiden suoriutumista muihin yrityksiin ja löytää kehittämiskohteita. Seurantatiedostot lähetetään suoraan koneelta pilvipalveluun. Datapankin raporteista saa tietoa tuottavuuden lisäksi myös polttoaineen kulutuksesta ja työn tuotoista. Palvelu toimii konemerkistä riippumatta. Metsäkoneen dataa käytetään myös talous- ja henkilöstöhallinnon sovelluksissa. Alan erityispiirteet huomioivilla järjestelmillä konedataa voidaan käyttää muun muassa palkanlaskennassa ja kannustepalkkauksessa. Tehokkaiksi trimmattujen koneiden ja työmallien keskellä täytyy kuitenkin ottaa huomioon kuljettaja ja hänen hyvinvointinsa. Että se ei ole pelkästään sitä, että tehdään enemmän, vaan jätetään turha tekeminen pois ja sitä kautta ollaan tehokkaampia. Niin kuin sillä tavalla, että sinne pitäisi jaksaa keskimäärin olla sitten sinne eläkkeelle asti tehdä sitä työtä ja silti olla tehokas. Ja siinä on se tavallaan se haaste sitten. Konedata on hyödynnetty puunkorjuussa jo pitkään, mutta uusia hyödyntämismahdollisuuksia on lähes rajattomasti.
Aikoinaan kehiteltiin esimerkiksi kävelevän metsäkoneen prototyyppi, joka ei kuitenkaan saanut jalansijaa. Nopeutuvat tietoverkot mahdollistavat uusia etäkäyttösovellutuksia. Metsäteknologioiden tulevaisuuden visiona on jo miehittämätön metsäkone, jota ohjataan valvomusta käsin.